Alright, tervetuloa taas tänne Minecraftin ihmeellisen maailmaan. Tänään pelataan tota Adventure-karttaa nimeltään Alien Isolation. Eiku Alien Minecraft Isolation. Taisi olla joo. Welcome to the starting area. Please set your resource pack to isolation. Done. Explore the room. Juu. Jep. Tästä testataan, missä sä fyksä. Sieltä tulee mobe. Muhkea juttu. Resurssipäkki on ihan oikee. Siinä on tommonen kiva jutska. Täällä on jotain jutskia. Tollasi healthy juttui. Lokero. Laatikko. Täällä on näköjään lokkeri. Okei, tälle pystyy menee piiloa. Kiva juttu. Joo, tuolla oli lokkeri. Silleen. Tässä lukee, että hardi pitää olla. Mulla on se. Moodi ei oo. 12 on. Cloudit on offi. Jep. Kyllä homma toimii. Fobi on 80. Custom pack on hyvä juttu. Animated textures, joo, hyvä jutska putska. Yeah. Alright, ei siinä mitään. Mennään eteenpäin. Katsotaan, mitä löytyy. Tosta vaan mennään. Venttiin kävelee. Oh yeah. Huita. Player one. Oh yeah. Mennään varmaan tänne näin. Start the map! Wow, onks se mitään ääni? Oho! A Crafter's Isolation. Map made by Xander369. Joku muu jäbä. Have fun and enjoy. Katsotaan. Hei ukko! USS Aguera. Approaching. Damned, airlock's not powered up. Go down to the main maintenance room and turn the power back on. Really, I hate going down there. Okay, unlock the door so I can get down there. Alright. Let me in. Mitäs meillä on lockerissa nyt? Chesti on tyhjä. Ja mitä me piti tehdä? Go to the maintenance. Onks meidän kartta? En tiedä. Caution, airlock. Oh wow, tos päästään alas. Näistä ei päästä mihinkään. Ui vitsi täältä. Joo, siellä on tyhjää. Mennäpä tänne alas. Täällä. Storage room. Maintenance. Huhuhuh, vähän pimeätä. Hey Charlie, it's way too dark to see anything in the maintenance corridor. Okay, I'll open storage room door. Check and see if there's a flashlight in there. Alright. Käydäänpä kattoo sitä flashlightia. No olihan siellä. Kuis tää toimii? Very dark place. Watch. Hyvin toimii sun flashlight. Hey, come on! Noni. Just. Omituisesti toimii näin. Mitä siellä oli? Fuse, on tää fuse siellä. Oliks tossa joku? Hui helvetti!
Sehän räjähti. Cool beans. Nyt mennään helvettiin. Mitä se sanoo? Great powers back on. Great powers back on. And Eric is charging up. Get back up here and put the suit on. Great powers. Pilkku, ois ihan kova. Tommoset muutkin vähän merkit. Mennäänkö tonne ylös? Siellähän oli se airlock kyllä. Missä se airlock oli? Täällä. Nyt päästi sinne. Ihana juttu. Space just. What? Wow, dude. Nyt on siisti. Aika maget shitti. Mitä sit? Joo. Ai niin vitsi. Pöksyt vois pistä jalkaa. Wait, something's wrong. Oh no. Voi ei. The air blew a fuse. It's gonna open. Ihana. Let's go to the space. Ota yhteyttä, jos pääsit sen. Joo, hyvä. Mis me ollaan? Open the door. Mihin mun flashlight jääks? En tiiä. Comment on down. Dropperi siinä on mitään. Mikäs toi on? Stun baton. Stun baton. It may be useful. Communication center. Oh yeah. MRE. Mikäs tää on mun tää? Meatballs. Okei, se on sapuska. Oh my fucking ass. Toi oli semmonen jäbä, tiedätkö? Semmonen jäbändäbä. Eikö mulla on stun baton? Stunnataan se baton. Onko ne täällä? Ei oo. Affordable quality. Hehehe, urpo. Testataas vähän batonkin. Affordable quality. Pystytään ne tappaa? Vähän heikosti. No, kyllä se tipahti. Very nice. Mutta mihinkä meidän juttu tipahti? Täällä on joku tämmönen. Siellä on mitä. No power. Got to find power switch. Alright. Ei ollut se. Mennään säftiin. Oh no. It is the alien. Alien is coming. Whoop. Communications. Okei, okay, mistä me Frenchi löydetään? Täältä. Uhke juttu. Menolippu. Menolippu. Painetaan nappia. Calculating. Hurry up. Communications this out of alignment. Ihana juttu. Oh, come on.
Okay, gonna have to find a maintenance for the elevator. Oh yeah. Mennään etsiä elevator. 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 Ei. Eipä. Olisiko se täällä? En tiedä, kun täällä ei ole mitään kerrottu. Mistä me tultiin? Käydä katsoa tää. Elevator maintenance. Infirmary vinky. Käydä katsoa, onko tää mitä siisti. Siinä on kuin mesta. Löydetäänkö me tätä siisti? Hey buddy, over here. En mä nyt katso vielä. Jonni. Thank God, rescue team. I've been here for weeks. Stay calm. Where is everyone else? They're all gone. I don't know where, but they're all gone. No joo, hyvä juttu. Listen, I need to get the level 3 access key card. Do you know where I can find one? Oh shit. Game, power fluctuations. Been getting them for weeks. Hyvä juttu. You should... What the hell? Oh shit. Gotta hurry up and find that key card. Ai vitsi toi auks. Mut mun piti mennä tonne. Onks tässä on Lukas? Katsotaan. Käydä kattoo. Joo, se on Lukas. Toimiks tää? Level 3 access card required. Very bueno. Have to find a keycard. Wonder if there's someone around here. Yo, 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 mans. Ei vitsi, tää on tutun näköinen mesta. Tää tuli ensimmäinen kontakti alieni. First contact. Oh shit, man. Oh shit, dude. Ei tästä ei pääse. Voi jumala. Mitäs me saatiin? Keycard. Sen me tarvitaan. Motion tracker. Stun baton. Motion tracker. We found this motion tracker in the locker yesterday. Jason showed everyone how to use it before he went missing. It's simple. Hold it in your hand and it beeps. The faster it beeps, the closer a rat is to you. Aika muhkeet. Onko täällä ketään? Blip blip. Aivo. Unlockade du dör. What the fuck was that noise? Let's get the fuck it out of here. Motherfuckers. Holy crap. Let's take the stun baton. Onko ne täällä? Mepä sinne. Uke juttu. Holy shit, se on... Joo, näitäkö? Minkä näköinen se on se jätkä? Siellä se vetelee. Aika mehukas juttu nyt. Hei, oliko se tota... Oli, level 3 access key card. Nyt tarvitaan se... Mikä helvetti se oli? Tuuppa tänne näin, nähdään minkä näköinen sä oot. Hei moro, tuulitko vähän tänne? What? No terve. Ja mikä juttu tää nyt on? Noniin, sillä lailla. Joo joo. No oli ihan hyvä. Mennään vaan eikä meinata. Juostaan niin helkkumisti. Run to the hills.
Ran tuuto tiru tarinturaa. Piu! Hei, mitä helvettiä? Nyt meillä on tämmönen. I have to find a keycard. Wonder if there's one around here. What? Oh yeah. To maintenance. Ihana juttu. Loading. Check lockers. Some may contain loot. Alright. If you hear it, it's time to hide. Ihana jutska. To communications. Open door. Ihana. Joo. Voit sitä tähän näitä eka jäpsiä. Jäpsiä. Katsotaan ensi kerran, mitä tapahtuu, kun mennään tuosta ovesta tuonne noin. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Löytyykö sieltä alien? Ja ollaanko me sitten tosi isolation sitten? Alright, nähdään seuraavassa episodissa. Ihmetellään siellä lisää. Alright, ei mun muuta. Mut vaan, että moro moro.